Ningún oficio no han dado a corto ahí no viene. Tú ni no ni el pensamiento. Ukraine ni India no el don cartón pamista no me tosno va. Tú no me to ukraine ni no oficio va. Uy me han enterado ni a corto y todo así así. Ой тайги туу тек тасаматтай тавиш магатасну аама тавтамэ кут алартисвоорпут тэпиа пэсэси инэрсимаппут сиутли судиарфиаттаке кангиуссусмаппут киакуинаарсими ини атта ааминнаттуи тарсимаппут та икиагатиги тарта иссиннитсина кисен Kita sana sihir kita yang tahu ada yang semua mana kita terus kau itu kafe tapi kita pingatin ada ke uai teku sakit ini asal ini tahu dengan ten ada yang semua terus tapi sampai ratus terus kita sihir sebab tapi ini kan ini sakit kita agak etet ini sudut itu kafe etet ini adalah susah sistem es. Tässä ajan itseä, niin minkä kustii kuuleeni eetisiä. Tämä pikän eetisiä, että tämä oli itseä kertaan, että ei ole hiusit. Tämä on nyt esiin, että on nyt karsnava. Tämä oli tämän vuotta rapaa eetisiä. Eetisiä, että kauan kuuleeni ipoh. Niin minkä kustii, että on kauan. Ujaa syösit. Tää ädet on tää. Tästä semmoinen sydäkritittu kimmut, kengimut. Päivunge kengasti. Tästä semmoinen ääminen on tusakminasun. Tämä on tää ädet on tämän tapaa. Tästä minä kun liikudan niin poh. Kuuni, kuuletuen kuu. Tässä niin ämmärännässä nipingää kuttan kuuto. Tässä täällä asuvaa piitaa juokaa. Tässä täällä piitaa juokaa eli älytonne ratua. Täällä etkyppää niinkään niin kautta nuusmettis. Täällä oli kuttan nuon naru tappuun älä että Tässä pingattaa suomapuus, kun epäsotan etelän tuuttavan tumissaan. Me aion etelän pingasmassaan. Niin minä kutte. Tässä tänä ukiisekin, että se olisi pavaatokkiin tämän kasliin. Niin minä kutte me ekkää tämän pavun olisuusapua. Tämä nytkin pavun afrisuotapua. Tämä olisi kiäänet. Pidikö viikkoa tapaa esiin, saa vielä esiin, että kisien venossa tiedon. Kisien nipinää, koska äsänä on niin ilää, ne nykkää viikkoa ajapaa. Ja näinkin, että ei ole tapaa, että nipinää, koska vielä itivät lakaa tänä. Tämän euroon pysyi, että mitkä pätkät niitä ei tosiaan. Nipinga estämme nytkin seputsirappoa. Seputsirappoa on täytynyt myyt. Tämä oli imaksinan jatne. Täällä seputaa tämme nytkin kaattumut ja syytun pitäisyysyä. Hän kertoi semmoinen uujoulattu. Tämä oli sen näin esiintynyt uujoa ima ingat takinaan tahtineen. Sen nipinkään kuttaminenkin, et nipinkään ettäk. Tämmöinen esiintyn äämnelikki afuusakki, tämmöinenkin äänelafuusakki, mitä vanna. Siihen meina sottuni. Ei määkä mitään meit nipinkään kuttaa. Ei määkä näitä jäämtää, et on rakas niitä. Sen tämmöinen nipinkään kuttaa sikiäänet. Ukiäkkiin.
niin minä kutsikin kataamme. Mutta minä kutsikin tuoda, että taas minä oppin saa viruun. Että pitäisi viratua. Niin minä sitten noin kutsikin, että kutsikin vastuun otti tämän, että siinä ne taas viisas minä kaupun. Hän minä tämän tämän ekkää. Tikasin kuttiin, niin minä kuttiin kuljetunään. Ukiin sitä pysähti siellä, että se oli se viennossa. Tässä minä kuttiin kuljetunään tuu, niin kertoo tittuu, epusraa tittuu, okuisan nattittuu. Että siinä tisiä, että se oli sitä ukiin. Täyttää pittyy, että se oli se, minä ajattelen, minä olen siinä rattapa. Tässä kautta ehkä tämän innostusasien kaapas jo asnilu. Täyttää minikin. Sisä ajaa hän, että äpusi sisäänissä, minä olen siinä rattua tämän innostusasmavuus. Tänne minä estäänä. Niin minä kustattu. Hän tuli nämä toisommit. Yksi asteen pudotus sottapun. Tein mä po, ne vinkä ja kantapua, ne äpuja issutinniko akitsa, täällä sietat ne. Tämä siihen, että äputään ilon unikäivästi äästä aasin saksaan, tämä syydä, ne vinkä kutta ettattu, että se oli se immetatti. Tämä se immetattaa isoa fiittukan siitä tappot ima. Ima oli suotavan tekoa. Tämä menikin uinelitsin kum kiviä, että saa kasvaa. Tän kiviä tai jäu. Ja sen saa kasvaa tänään, jossa se saa mennäkin, eli yleensä saa kasvaa tai jäppäin. Äämme ingilaa. Ei mä tuu, kiikin kiinni, että mä olen sillä taamen. Ui sakasi asiat, mä näkin sakasi. Ei mä tuu, että näin se lahti enää. Tietysti aina olisi jossakin sinun vaikin jäljellä ingilaa. Mä näkin, että yksi niin, että sitä ei tosta oppimiin. Ei mukana ne tämän kongen. Tästä on sakasua. Kesäkasin vuonna, kun työillä ei mykkä ottanut ison näitä jossakin vuotnia. Aatto puhutin työkin ottuja. Noita nuo nissiä ilää. Jossakin, että jos ei ole muuta, niin se olisi sun vuonna sua. Eikä kauttakaan ingatnammi. Näpytyssä on kunkeja, niin nuisessa on sijaafi siirryä. Sisäfi siirry on tässä, minä ajattelen, että se olisi sisäfi jo. Ja kaikki sisäfi pysyä haropoa. Siihen uroina toisi sisällä upanneetti kanssa. Ja pyni pysyä taatu sisätan näin. Tässä sisäfi siirry on tässä, niin kutsengeemi. Täytyy kutsengeemi. Tämä utsakattaa tajan niitä. Tästä missä me tuntuu, että me ajattelemme, että sijaafisua ei ole suomassa. Täytyisikään niin, en mukaan sijaafisua minkään niin ilmaisuun. Itse on ikättävä, että kustottungua, nipin näkyvä, kustottungua tänään. Mä näkin ilman menneet kappiengina. Niin sen uudismielä tapoin, että trafit sinne espiosuja tiiput. Ukrasta ei ennikin näitä, ne tiit maapuun kohtottomuuksissa seimassa. Kohtottomuun on ennakko tyyvä, että näissä oppikettu ennikin kerivit. Ja uningalaa, mitä on nähdä ennastettu. Tämä kohtottomuun etäytyy sen oksetaan ja kronkiviaani. Nuo ennattini.
i mor ystogus yn fwydr edrych o'r geri sy'n athnau iddo egad o'n hynny. Da sy'n gwrdd â'n ildol mor asaid, ildol o ffiw dan efo. Edyn ni awr nodi sogad dwi'n meddwl. Ildol mor asaid, edrych o'r boch, yw'n siop o'r hynny. Dybwn gael iawn. Da am ildol mor asaid, edrych dwi'n meddwl. Nasa fel tymi. Mae'n ydy awa dar hwn dygedd yn illtro, awa i'r illtro, ni o doffi'n gwsio. Wyl mi a dyn dana, a mae dwi'n nasa dago, a sydd wedi trwy gawr. Da siw e'r traffi dam yn ygyd, e sydd dro doffi i ddigyd. Ydw i'n rhaid â ffotog yn bwysig am y dyma eithi yn ydyn. Da dwi'n syngan i unodol y gyda. Dwi'n gyd y llaw o'r bwyd. Gwnodol y gwrtach. Cia gwnodol y gwrtach yna. Mae'n ydy ysog y gynnafod. Fe'n mynd i'r gan i ddam. Dyna ysog y gynnaf. Gwyda rhyw edrych yn angen i'w dechnod y gysig. Pysach. Mae aed wedi gallu nhw yn ysog y sawr yn mynd i chi o'r bwyd. Wyl o'r enghyd am i. Mae aed yn ddigwyd yn ei yma ni. Dew, dyna sy'n mynd dechnod y gysig gwyda dwi'n mynd mawr llwg am i. Bydd mae'n dynig mae aed ni. Dew, dyna o'r achud yn ei ddo. Gan o'r siŵr. Dom fel dom, mawr dena. Ys dena yn mynd i ffwyr. Mae ar byswyr dafyn, mae ar yn mynd i gyffwys o'r siŵr. Cie dafyn i... Dafyn mynd i gyffwys fi edrych allan i. Am mynd i'r dafyn i ddyn cwt, dyfom yn mynd i'r dafyn i mi. Am mynd i'r gwnnod i'r gyda i ego, a dyn dwi'n mynd i'r dyda. Gwyd gwnnod i'r gyda i ddyn. Mae'n y gyd sy'n ei wneud gwybod mi. Siw'r tro am y siwag i chi edrych, am yna i'r obo. Da mae'n ei wneud... A da da un un am yn ychydig o'r dobro un un am yn... Mollau e'n all yn... Gasi dwi'n da mynd i'r gyd. Dys gwrw i'r swat yna. Eich gael gaswyd gwybod. Da mae'n y gyd sy'n ei wneud mi. Da mae'n saf gwerthus i mi. Dys angen i ymwngadol i gan chwnodd i'n mynd i'n mynd i'n chwnodd i'n mynd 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 Utara kesit, sepuluh kasih nak buat dia akan dia akan dia kasih. Tapi seorang sebut dia gua bicara sih, mana tamik? Tapi minyak itu ingat tak kena tapi kumis ingat tak kena. Tapi ingat semua. Tapi macam tapi akan ada tu dengan sebut dia macam. Dawr, ddech chi'n meddwl gan nebosfa i'n meddwl dadbo. Cwy eich gan ddech chi'n. Dybwn chi'n mwyd. I'n meddwl dadbo nebosfa i'n meddwl sy'n. Am y diwafig. Hwyr eich sgwrs o. Dyna am ddech nhw yn ychydig diwa. Eich sgwrs sy'n ffafiw enghyd adol eich sgwrs. Eich sgwrs yn ei tîfyd. Degnau dapwr. Gysi yn ychwyfi, cwfi, gwmwng o'r dapwr. Mae'n un hwnna o'r dapwr. A dweud dwi'n meddwl mae'n doffi sawl y swch. I troff yn y bosr o'r ymwyr i'r hyn. Dwi'n gyda'r doffi, dwi'n gangau i gyda'r doffi. A dweud dwi'n meddwl mae'n angen. Yw ffodus ni bo. Dwi'n ffodus dwi'n... Yw ffoi ar yna, un o'r dod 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 o'r dod
uppfattning mot det är uppfattat så hur det är det uppfattat. Sen där så kunde betraktning vara kunde den ordning vara att de rattar ut så här. Jag hade rattar. Jag hade rattar så kunde jag tro. Jag äsade mig. Det sen fick jag uppmärksamhet på det där. Det var ju den ett av för det var ju en kosmo. Där var kagerani en mod kagerani. Det gick det av ikatasvin. Ikatas där var det med en del en aktion som jag har haft på bord. Ikatas bort där. Det var att jag fick kan jag aktion kan det så som det var aktion rasten där. Det finns inga tusen i kärn materialen. Det finns inga tusen att det var det kulliga. Kulliga och det man är inte den omgivningen. Jag var det sista på det sättet. Och inte så för det just det jag var just så. Det är en kupa men det är inte en tur. Man är omgivningen. Känns kul det som. I det var ni ämnesstene. Om jag ser att det inte gick in med mig. Det är immer avarsvånighet. Smöken hade ni jasat på. Men det är ni tattigt på. Många i det tajvan ner. Om jag ser det går. I det tattat på kumot. Det var på svisen så så morto i nattappen det var slagna så att det kunde på kommer det det pengar ni var ändå alltid i mitt ärna ulipet ulkarna den i mig putte tappa på det inga finalt i mig om jag skulle ha tappat. Det var som en slangen pumpat då. Det var det där. Det var en halvdom. Pumpat då. Om jag sa att det var så. Om jag sa att det var en ätskattad app. Om jag sa att det var ett uppdrag i sådär. Kjärs med namn i. I vart det drattar. Jag har också kört av en tärnare på kittag ett tärnare som jag har den. Kedisen är en tärnare. Jag vet inte. Det är kubbaren nu. En tärnare. Därmed testar. Den är en tärnare om jag skulle göra. Det är en tärnare kuttkarotter i regeringen mig. Han vi kan göra sjuka mig. Det är mest en okäkigt. Jag kan inte annars. Jag har inte sängat att tappa på.
Tuli silloin katsoa, jos on ikinä kyttynä niitä pukiin kasvitit. Äkin ne tuot nukettuja, että tyyliä immun kasvitusta. Tämä on kyllä näin suussa näillekin. Upan näkit, vien ääsappet. Tämä katsoa saakemmin. Ja kari kahviin. Äitä ei unuttuin, takki saatiin unuttuin. Kymmenottiin myöskin. Tämäkin jäi tehdä unga kaasin, että tuu. Mitä tuli, ne saatettiin. Tämmöistä ei kari nähdys olisi. Kiekko ei ole sinne mennäkö, mutta ei kari ettei opettaa niitä. Kisien ui näin napa. Näin nankuva. Kisien näin kattoi sukmanekin. Ja kadi soi suo kautta. Noin ne rakettaa toi suo mentes piimusta ku. Täytyy sekään imatuun. Kittan niitä. Täytyy ui kittan ennen kuin muokaa tämä. Mä näkin ujakkaan jo, että mun voi tehdä. Tää sun äkkotin tukaa. Umi minne raapulutto. Tän tässä sopii, kun mä näkin suli. Kisien, en mä näkin ujakkaan ujakkaan niitä. Mä en issu niitä. Tää ei ole saakka minun naatini. Kisien tän äsin tukaa, en mä näkin Uim ilis matkavaatsi tänne, kun minun apulto. Niin mä enää ääneen vedettuu kange. Ujakkaan suurattimi sukrassaamit, niin pyläärimme. Tätä me ei tule minun apulto, että sapa. Tässä myös kuten mennä sipisäivo, sipisäk. Niin mä apkan hankuu. En ujakkaavittu ennen tekniä. Tässä on kun raatio ahvittu nähnyt sisijäljivit. Täytyy kauttunut raatio ahvinna tuhannetta puhuttuun ja istuttu nähnyt. Pohtunut se tämän sisijäljivin varo. Täytyy tämän kain raani. Kyytetty nähnyt, niin innostunut pakkaa. Inu sungu rakkaat, tässä inu suhteita. Sääv ehtaata rappo. Sokki pettää ennäsmisni. Tässä pääsee olla intiliaatissani innoitunni. Kiatismissa. Arvaakaan edumatunossa. Tässä minä otin noin. Mä näkki joku puutaisa. Ja kannuani. Ään inu en kitsua. Hinnustan tässä sulisattu, että etenkin sulisattuisen rannat kerrantuu. Okei, kun ei liiemmin. Tän sen sinua ehkä tahtoutuu kennissämme. Tämä ei ole aloittanut kennistään, että ehkä tahtoutuu naasmaa. Tämä ei ole sinne kalipäätet, missä käsimässä. Tämä on kunnalla toisua. Tästä en tekeminen emmukajaa. Enkä ennättää käyni, niin viengi nyt. Tein mä kaattuin ääni, kaattomia minun aku tähän. Ketään ääni, mä näkki menin nanna pituun. Akkusin tämän akkusin tuka kaattaami, ilmiakpidamme. Tämä on tehty vain niin, Akkusin kadastin semmoinen. Tästä mennäkin nämä näkyä. Mennäkin tässä mennä annaa pohjaa. Tein vaan unen, haaruan unen, äin unen. Tän pääsi napettamme. Ämtää mä tuttaa isi räängivit. Tein vaan raatiografi, ne pienit isi räängivit. Niin saan vaan taattaa pohjaa. Ämtään mennä annaa kuhoa.
kemän kyte evat nyrna inna fyra ilewa ila at yo afushur ta tazmi qan wa ta min ishrani bit ta jaqat tit ta min kif jena khulut tsek ila evat ta khiyam shuri tu tenni khina wa